järjestysluvut. Järjestysluvut. Tässä videossa tutustumme järjestyslukujen taivutukseen esimerkkilauseiden avulla. Tarkastele, missä muodossa järjestysluvut ovat. Videossa on myös tekstitykset venäjäksi ja englanniksi. Maija siirtyy 3. luokalle. Maija siirtyy 3. luokalle. Minna on 6. kuulla raskaana. Minna on 6. kuulla raskaana. Me muutamme 8. kerrokseen. Me muutamme 8. kerrokseen. Panu tuli maaliin 7. Panu tuli maaliin 7. Ritva on perheen 2. lapsi. Ritva on perheen 2. lapsi. Masi käy 5. luokkaa jo 2. kertaa. Masi käy 5. luokkaa jo 2. kertaa. Olimme 1. kertaa ulkomailla. Olimme 1. kertaa ulkomailla. Tanja pyrkii 3. kerran yliopistoon. Tanja pyrkii 3. kerran yliopistoon. Emmi jäi 2. kilpailuissa. Emmi jäi 2. kilpailuissa. Kissa selviytyi, vaikka tippui 3. kerroksesta. Kissa selviytyi, vaikka tippui 3. kerroksesta. Tero pääsi ammattikouluun 4. varasijalta. Tero pääsi ammattikouluun 4. varasijalta. Katso lisää järjestysluvuista meidän kanavalta.